Kytelä saa ennen. Pikkusen. Pikkusen sattaa. Kuudomo näkyy siellä, näettekö? Ja näin paljon lunta täällä on. Joku kulitelloo tuolla. Jollakin masikka on lämpimässä. Ai niin, tässä terve, sanotaan terve, terve tässä valossa. On lunta hirveästi. Mipä on käyntiin tuo ensin tuon koneen ja lämpimämpään pyörimään. Sitten me tuota mättele, me aloittelin vähän tuosta äsken jo. Niin, ei kuvaa. Keskavalot. Ei kun vaan tervehys vaan. Sanotaan tuossa vielä. Kello on 8. Torstai-ilta. Jos ei taas vaikka ennen, niin minä olisin iloinen. Niin ei pala valo. Ai niin se on hiastunut. Kun ei nyt sataas, ei. Minä huomenna ei tarvitse. Huomenna on perjantai. Eikä sunnuntaina. Ei sunnuntai, kun lauantaina ei tarvitse sitten. Nyt panin virran vielä äsken tuosta jo. No niin, pimmeetä. Pimmeetä on kuin missä. Laitetaan käyntiin. Äsken. Nyt mulla on. Kaikki on jäässä tästä. Kaikki on jäässä. Katottaa tuosta tuonne. Tässä tässä on. Ja mitään. Joka on tuosta. Mitä helppoa. Jo pitkään kyllä lämmennytkö kyllä. Vitsi, tuossa on ylemmän lämmittää. Mitä heikuttaa. Ei lähtenyt, ei. Anna nyt. Kyllä pitkä enemmän lämmitte. Eikö puoli tuntia riitä? Jäähän tuo. Olisi sanonut ottaa pois ihan tuo tätä valoa, mutta akku olisi vähän lattaa. Parkit ois riitten. No pieni latur tässä on. Se on pieni latur. Täällä olla 60 amperin, niin ei riitä, jos kaikki valot on vielä. No siinähän pyörii. Jos ei enempää sataisi kuin noin kuutamokki on. Joo. On sitä tullutkin tänä päivänä. Ihan hullu keli. Joku laulaa hullu yö, mutta tässä oli hullu keli. Lapio otan mukaan tuosta. Tää otan mukaan ja nyt vähän tuonne. Linnulle on tullut ruokko. Pikkusen se kyllä. Minä uskon, että paljon joutuu luodasta.
Pimmeitä on. Miten paljon vielä on tätä? Me emme sovi näihin lummiin kanssa. Kollatettahan noita vähän. Tänäpänä jo kurre ehti jo. Tuolta laittu takahtu laavan. Se on ihan tyyli. Vähän pahampi jäljellä sitä vähän. Lumet pois otettu. Pitää olla sun pyörätetty. 20 senttiä lunta tässä. Mikä alas sun tuo pyörään tuosta. Tässä on niin paljon tuota. Ei niin. Nyt on tyhjä. Nyt pitää tästäkin ottaa. Tämmöset. Uskos miten. Miten teet kahtamaa tähän. Uskos miten. Miten paljon näitä männä. Ei uskos millään. Nämä meni kaikki. Otan nyt tuota lapiota, otan tästä nämä rappuset pois tänne. Palataan tuossa. Hei! Tästä ajeet. Tätä ympärillä.